Vaikka me ollaan kaikki erilaisia, me ollaan silti veli ja siskoi. Haribo! Otetaanko Facebook-profiilikuva yhdessä? Päästä Facebookiin. Otetaanko kuva yhdessä? Hare Krishna. Katoppa, tuolta tulee Hare Krishna. Hari bol vaan kaikille! Mä oon tänne järjestänyt tämmöset lehmäsessiot. Ai joo, sepä hauskaa. Joo, näin. Tulkaa tänne niinku... Tulkaa vaan tähän eteen. Krishna-liikkeessä on kysymys itseoivalluksesta, eli meidän ja Jumalan välisen suhteen oivaltamisesta. Oivaltaa se, että me emme ole näitä väliaikaisia kehoja, vaan henkisiä sieluja, joilla on suhde Jumalaan. Ja sen vuoksi me seuraamme tällaista tiettyä elämäntapaa, jota kutsutaan nimellä Bhakti Yoga, tai antaamuksellinen palveleminen. Govinda jayo jayo Gopala jayo jayo Govinda jayo jayo Gopala jayo jayo Mä en halua oikeastaan ajatella niin kuin ihmisiä sillä tavalla, että ne ei ole Krishna-tietoisia, koska mä haluan ajatella, että kaikki ihmiset on Krishna-tietoisia, koska kaikki on pohjimmiltaan Herran palvelijoita. Siis silleen, että toiset on paremmin tajunnut sen kuin toiset. Me ei ole täällä levittämässä mitään uskontoa, yllätys yllätys, vaan että me ollaan levittämässä tätä henkistä ekstaasia. Ja pohjimmiltaan ratkaisu kaikkiin näihin maailman ongelmiin on se, että ihmiset tulee ekstaattisia. Pohjimmiltaan luonnollista, että jokainen on hyvin ekstaattinen. Mutta se, että jos ei tunnu niin kauhean ekstaattiselta, niin se johtuu vaan siitä, että on tämän aineellisen energian peitossa. Meidän tämä asu, niin tämä on perinteinen munkin, papin tai opettajan asu. Eli asu, joka on tarkoitettu henkisen tien kulkijalle. Ja se on tulen väri, koska tuli polttaa kaiken maallisen, niin tämä muistuttaa meitä siitä, että tämä aineellinen maailma on väliaikainen paikka, eikä meillä ole mitään järkeä tavoitella tällaisia väliaikaisia asioita elämässä. Ja mulla on vähän tällaisia kanta-asiakkaita, missä mä käyn. Tässä näkyykin olevan yksi tämä lukulaari, divari. Käydään katsoa, jos ne suostuisi ottamaan herkkuja. Noniin, moro. Tultiin tuomaan herkkuja. Terve, terve. Olisi taas näitä kokkospalloja ja keksiä täällä ollut, jos olisiko pieni välipala maistunut. Niin. Mitäs sulla maksaa? No se on vapaamuotoinen hinta, että mitä nyt sopivasti sieltä löytyy. Kerkesi käymään lukion ja armeijan ja sitten opiskelin vuoden verran hotelli- ja ravintola-alaa. Laskettelu kautta lumilautailu oli yksi sellainen pääasiallinen intressi. Joku tällainen matkailla paljon ja nähdä paljon vuoria oli yksi sellainen visio elämässä. Mutta joten yleisesti koen tämän niin kuin länsimaisen elämänmenon silleen kohtalaisen päämäärättömäksi. Myöskään itsellä ei ollut mitään sellaista kovin selkeää päämäärää, mitä haluaisi tehdä. Kuunteletko vielä jotain musiikkia? Tai mitä musiikkia sä kuuntelit ennen? Kuunteletko sä tämmöisiä rokkareita? No joo, metallilinjoilla olin aikaisemmin. Mitä bändejä sä sitten kuuntelet? No tällaista perusmetallisettiä, Metallicaa, Sepulturaa ja niin edelleen tällaisia. Oho, aika rankkaa. Mä olin 21, kun mä kävin ensimmäisen kerran temppelissä. Tuolin silleen jo meni sinne tietyssä mielessä niin kuin kokeilemaan siellä asumista. Tehnyt mitään sellaista varsinaista päätöstä tai valaa, mutta mä ajattelin, että joku vuosi meni, mä voisin kokeilla olla 10 vuottakin täällä ja sekin on nyt mennyt.
aika on silleen vierähtänyt nopeasti. Mä otan jossain täällä pari valokuvaa susta. Moi moi, menovinkki. Joo, niin jos sä jaat siinä, joo. Joo, terve menovinkki illaksi, intialainen ilta. Moi moi, mainosmatkaan. Sä oot vissiin selibaatissa. Joo. Niin eiks tommoset naisten kuvat täällä ympäri kaupunkiin, niin eiks ne kiihota? Tietysti se on tavallaan niinku osa munkkien elämää välttää kyseenalaisten kuvien näkemistä, mutta se on niinku väistämätöntä länsimaissa. Sanotaan, että tärkeämpää muuttaa asennetta kuin omaa asennetta. Niin, se on kaikkein tärkein pointti. Tietysti miehen ei tarvitse liikaa uppoutua. Että no mun on aika vaikealla noihin uppoutumatta. En sitä jooga tarkoittaa, että pitää hallita mieli. Siellähän se AC on. Joo. Saanut kirjan myytyä. En tiedä kuinka on käymässä. Kyllä mä levitän kirjaa 6 päivää viikossa. Kun mä levitän näitä kirjoja, niin tapaan päivittäin kymmeniä ihmisiä, jotka on hyvin tyytymättömiä tähän kiireeseen ja tähän pinnalliseen elämäntapaan. Ja silloin, kun ne saa näitä kirjoja, niin ne on hyvin tyytyväisiä, että ehkä tässä on jotain ihan toisenlaista, niin kuin siellä onkin, ihan toisenlainen lähtökohta elämälle. Oletko myynyt monta kirjaa tänään? No en mä koskaan laske niitä kirjoja. Me ei levittää niitä kirjoja rahan takia. Tämä Srila Prabhupada, Krishna-liikkeen perustaja, sanoi monta kertaa, että antakaa ihmisille vain tätä henkistä tietoa ja raha tulee itsestään. Eli koko tänä aikana, minkä mäkin olen ollut mukana tässä Krishna-liikkeessä, mä en ole kertaakaan huolehtinut, että mistä me saataisiin rahaa. Otan tuohon keskellä ottaa pari kuvaa. Hurja meininki! Ihan kuin olisi festareilla. Ihan kuin festareilla ilman huume. Ei kuulu. Alkoholia. Alkoholia. Hyvä. Kiva tunnelma. Saa olla vapaasti ihmisten keskellä niin kuin avautua. Mikäs sen parempaa? Mulle temppeli on turvapaikka ehdottomasti. Että se on kyllä semmoinen paikka, missä tuntee olonsa niin kuin turvalliseksi ja sellaiseksi, että jos sinne voisi vaikka jäädä ikuisesti, että mulla on usein tuntunut siltä, että mä en haluaisi lähteä sieltä temppelistä ollenkaan pois. Se on vaan semmoinen sisäinen rauha ja onnen tunne, mikä löytyy niin kuin sydämestä, että ei tarvi mitään muuta. Moi Minna. Mitäs täällä tapahtuu? Terve. Puhteiden Krishna-paktojen seurassa tulasipuiden luona. Mitä tää tarkoittaa, tää touhu? Tämä touhu. Tää on Krishnan palvontaa myöskin. Joo. Tämä kautta myöskin me ollaan yhteydessä Krishnaan ja tämä on semmoista aktiivista palvelua ja me saadaan olla konkreettisesti läsnä ja kokea tää valtava voima. Että millaista tää on tää tulasipuun hoitaminen? Tähän kiinnittäytyy, tosissaan ihan todella. Siinä on pakko olla niin kuin mukana heidän elämässä ja olla, kun sitoutuu, niin he kyllä huomauttaa, jos ei ole säännönmukainen tai ei säännöllisesti tule silloin, kun pitää sitä lupaista. Tai jos unohtaa huivin pois, niin äkkiä hommat menee lähelle ja sitten tulee semmoinen hipasu tuota oksesta, että hetkonen, nyt jotain unohtaa ja sitten pitää olla tuolla. Aha. Ja monenmoisia muita hauskoja pikkutilanteita täällä. Onko täällä kaikilla oma tehtävä? Kyllä ne kyllä muotoutuu, mutta ne ei ole välttämättä semmoisia, että ne olisi niin kuin alusta loppuun aina se sama. Että se on sen tietyn aikaa ja ne vähän kiertää ne palvelustehtävät. Kyllä mä uskon, että se on se todella nöyrä asema, että kun sä peset niin kuin lattiaa, niin sä oot tavallaan tosi niin kuin palvelija siinä. Tai että se on just niin kuin paktojenkin, että palvelee niin kuin Krishnan palvelijoita. Että siinä on niin kuin tosi sellaisessa palvelijan asemassa, että se on semmoinen hyvin nöyrä asema. Ja jos sillä tavalla lähestyy Krishnaa, että ei niin kuin ajattele, että minä olen niin hyvä, että minä en voi edes pestä lattiaa tai jotain tällaista, vaan silleen niin kuin pitää itseään niin kuin siinä asemassa ihan.
Hare Krishna. Pitääkö sanoa aina ovella Hare Krishna? Se on hyödyllistä. Oho, selvä. Mitäs sä täällä puuhaat? Maalailet? No, mä täällä maalailen. Niin, sä oot niinku kuvataiteilija ammatiltas. Joo. Oikeastaan mä nyt jopa opetankin kuvataidetta työväenopistolla. No, mä oon ensikosketukseni Hare Krishna-yhteisön saanut sitä kautta, että mä oon mennyt temppeliin käymään sunnuntaijuhlaan vuonna 2001 ensimmäistä kertaa, että sain kuulla, että sieltä saa ilmaista kasvisruokaa ja se houkutteli sitten paikalle. Miten tää sun matka Krishna-tietoisuuteen, missä vaiheessa koet olevasi sitä? No, hyvin alkutaipaleella, että mulla on vielä aika pitkä matka siihen, että mä voin ottaa kasteen. Se on kuitenkin sellainen elinikäinen lupaus, että se on, mun mielestä siinä pitää miettiä aika tarkasti ennen kuin lähtee siihen mukaan. Silloin ihan sitoutuu loppuelämäkseen. Mihin siinä sitoutuu? Noudattamaan 4 säännöstelevää periaatetta ja chanttaamaan 16 kierrosta päivässä. Mitkä ne 4 periaatetta sitten on? Ne on just tämä lihansyönti. Että ei, tai siis, että ei saa syödä lihaa, siis kasvissyönti. Kasvissyönti ja tota niin, sitten se, että ei saa pelata uhkapelejä ja selibaatti ja kaikki päihteet pois. Että ei kahvia eikä teetä eikä mitään. No tota, mikä sulle on haasteellisin periaate? No ne on ne 2 viimeistä. Joo. Elikkä se kasvissyönti ja uhkapelit on ihan hyvin hallussa ollut koko elämän ajan, että ei ole häirinnyt niin kuin. Vietit ja halut ja tämmöiset tekee mun mielestä meistä normaaleet ihmisiä. Niin, mikä erottaa ihmisen eläimestä? Tietoisuus. Et jos me ollaan näiden himojemme ja halujemme ja aistiemme vietävissä, niin silloinhan me käyttäydytään kuin eläimet. Eihän me silloin olla ihmisiä, vaan me ollaan silloin eläimiä. Te jotkut haluaa olla eläimiä. Kaikki ollaan eläimiä. Kaikki tahtoo. Moikka. Mä Minnaa katselin. Missä Minna? Se on varmaan tuolla takahuoneessa. Ei kun siis tuosta. Niin varmaan tuolla jossain. Joo. Moi. Terve. Hei. No niin. Onko sä kauan ollut nyt Tampereella jo? Aamulla. Joo. No, mä oon vaan töissä. Mä oon menossa nyt sitten uudestaan töihin vielä, mutta tuli moikka tässä kohtaa. No kiva, kun pääsit. Ensi töiksi haluaisin kysyä, että muuttuiko Minna paljon, kun sitten tuli Hare Krishna? No, ei tietenkään kotioloissa. Ainahan Minna on pikku Minna kotona ja tuota noin, niin ollut. No mitä muutuit sä omasta mielestä paljon? Tää on niin pitkä, 90-luvun puolivälistä on aika pitkä matka. Tässä on kuitenkin melkein 15 vuotta aikaa, kun on ensi kerran ollut, niin kyllähän siinä ihminen ehtii vähän muuttua ja kasvaa kaikenlaista. Mutta siis se on se osa sitä tietä tietysti. No. Ja jatkuvasti ihminen tietysti puhdistuu, että ei se mitään semmoista, en itse koe muuta kuin tavallaan, että enempi saa sitä otetta siihen semmoiseen puhtaampaan olemukseen. Minna on tuonut kirjallisuutta ja kaikkia ja semmoisessa määrin, että tutustumismielessä, mutta tässä kohtaa me ollaan erilaisia ihmisiä tietysti. Meillä on omat juttumme. Joka saa siitä sen omansa, niin siis tuollaisen elämälle tarkoituksia ja muuta, niin sehän on hienoa. Ootko sä muuten käynyt näissä Hare Krishna-juhlissa? En ole käynyt. Et ole käynyt? Miksi et ole? Eikö mä nytkään ehdi käymään? Joo. Arvoisat naiset ja herrat, lämpimästi tervetuloa Raaman avaamifestivaalille. Tämä Raaman avaamifestivaali on perinteinen intialainen juhla. Tässä juhlassa juhlitaan herra Raaman ilmestymistä tähän aineelliseen maailmaan. Don't you ever take another birth. Thank you.
Krishnan tietoisuuden menetelmä pähkinänkuoressa koostuu kolmesta asiasta, jotka on laulaminen, tanssiminen ja Krishnalle siunatun ruoan syöminen. Haribol. Haribol. Itse maestro. No niin, tervetuloa. Tulit aamiaisille sopivasti. No niin, tämähän sattuu. Mutta mikäs meininki täällä on? Siihen sillä... vaan istut. Tähän. Meillä on tämä intialainen tarjolla täällä. Niin. Mitäs herkkuja täällä on? Näyttää olevan tällaista mansikkalassia. Sitten on tällaista peruna suurimo puuroa, missä on taateria seassa. Kiitos. Ei tarvi olla mitenkään huolissaan, että jos tuntet, että sä et tiedä kaikkea, mitä täällä tehdään, niin oot vaan niin oma itsesi. Niin joo. Ei sitten mieleen mitään sellaisia, että täällä tekisi jotain isoja virheitä. Että joo. Relax ja joo. Nauti hyvistä herkuista. Joo. Tätä mä oon ennen juonut. Passia. Tää on tosi hyvää. Joo. Remember, I have this magic word. No, toi miss salama. Joo. Uudestaan. Again. Koin olevani enemmän tasapainoinen ja onnellinen, kun aloitin tämän Krishna-tietoisuuden, mutta huomaan, että en ole vielä saavuttanut Krishna-tietoisuuden täydellistymää, että on vielä matkaa mennä eteenpäin. Kyllä mä kävin armeijan. Mä asuin puoli vuotta temppelillä ja sitten meni armeijaan. Mun vanhemmat oli sillain, mä ajattelin, että he ilahtuivat siitä, että mä käyn armeijan. Mä koin, että se oli hyvin antoisa kokemus olla armeijassa, että siellä oppi monia tällaisia periaatteita, niin kuin vähän sellaista kurialaisuutta ja täsmällisyyttä. Ja siellä armeijassa, niin sinä aikana mä luin tämän Bhagavad Gitan hyvin silleen tarkkaan, ja sinä aikana mä vakuutuin tästä Krishna-tietoisuuden filosofiasta oikeastaan lopullisesti. Mitä se sitten tarkoittaa tänne temppelin muuttaminen käytännössä? Täällä temppelissä eletään henkistä elämää, joka perustuu tälle Krishna-tietoisuudelle. Vähän niin kuin jos haluat tulla miljonääriksi, niin me halutaan tulla henkisiksi miljonääreiksi. Halutaan saavuttaa tämä Krishna-tietoisuus. Me asutaan temppelin ympäristössä olevissa ashram-tiloissa. Tällä hetkellä meillä on kaksi sellaista huoneistoa, joissa tällä hetkellä asuu vain miehiä. Meillä on aina ollut näitä tyttöjä ashrameitakin, mutta aika usein tässä yhteisössä olevat naiset niin ovat avioituneet. Joo, mitäs tämä sitten toi nukkuminen ja syöminen ja käsittääkseni te ette nuku paljon. No, vai nukutteko sitä paljon? Pitää nukkua tarpeeksi. Ja henkisesti katsottuna on hyvä enteistä herätä hyvissä ajoin aamulla. Ja sitä varten meillä on aamulla täällä tämä temppeliseremonia 16:30. Ja se on yleensä silleen luonteeltaan semmoinen aika niin kuin meditatiivinen, mutta joskus myös vähän vauhdikkaampi, että niin kuin tänä aamulla me alettiin tanssimaan jo 16:30. Tässä on mun patja. Tää on tällaista Intiasta tuotua villaa. Siinä on patja ja tässä on makuupussi tyyny vielä. Niin useimmat nyt käyttää tällaista telttapatjaa, mutta tää on minun tällainen setti, millä mä pärjään. Mä jotenkin tottunut tähän. Sitten tässä meillä on nämä japahelmet. Näissä on 108 helmiä. Se on sellaista vedalaista symboliikkaa, sellainen hyvä enteinen luku. Ja tässä mantra-mietiskelyssä niin jokaisella helmellä toistetaan kertaalleen tämä. Haluatko kokeilla kuule? Joo. Eli on tämä keskisormen yli näin ja sitten joo. Peukalo tänne. Keskisormi tuohon. Joo, ja sitten peukalo tuohon eka helmen päälle. Aha. Joo. Sitten toistat kertaalleen tuon mantran siitä. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Rama, rama, hare, hare. Okei, sitten seuraava helmi.
Hare Krishna, Hare Krishna. Tätä Hare Krishna mantraa voi mietiskellä yksikseen, jolla se on tarjottu omaksi puhdistumiseksi ja omaksi vapautumiseksi. Mutta se, että lauletaan sitä yhdessä, niin siinä on kaksi vaikutusta. Toinen on se, että se puhdistaa kaikki, jotka sitä kuulee. Ja sitten toinen on myöskin, että se on hyvin hauskaa. Ja me todella voidaan huomata, että kun me lauletaan tätä mantraa, niin yhdessä muiden kanssa, niin se nostaa meidät kokonaan toiselle tasolle, Krishna-tietoisuuden tasolle. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Vajamana Hure, Vajamana Hure. Varsinaisesti tämä länsimaissa tunnettu fyysinen jooga, niin sitä joskus kutsutaan, se on enemmän intialaista voimistelua kuin varsinaisesti henkistä joogaa. Mantra-mietiskely, mantra-jooga on hyvin keskeistä tässä joogaharjoituksessa. Tämä bhakti-jooga on jooga nimenomaan tätä henkistä puolta. Keho on Krishnan temppeli, se on Krishnan omaisuutta. Sen takia meidän ei pitäisi kohdella meidän kehoa kuten miten sattuu tai sille miten me itse halutaan, koska se ei kuulu itse meille, vaan se kuuluu Krishnalle se keho. Joo, mä oon harrastanut kungfua jo 2-3 vuotta. Se on hyvä olla joku tällainen itsepuolustustaito kuitenkin, että tämä maailma on aika semmoinen arvaamaton paikka. Ja mä järkytyin suuresti eräänä päivänä ja sen jälkeen se tuntui välillä tosi kauhealta se elämä. Että mä kohtasin todella läheisen ihmisen kuoleman siinä ja siitä mä olin 2 vuotta sen jälkeen aika shokissa. Ja siihen sitten yritti hakea sitä unohdusta erilaisia reittejä pitkin. Ja nyt kun olen löytänyt sen Krishna-tietoisuuden, niin se on ollut kyllä paras semmoinen NS-pakotie. Terve! Hare Krishna. Hare Krishna. Yllätys. Tässä on tämmöisiä kukkia. Mulla on ollut useampi kämppi siinä talossa, mutta nyt on onneksi semmoinen Krishna-tietoinen kämppi, että se on kyllä tosi hyvin meidän molempien Krishna-tietoisuuteen vaikuttanut se, että voi keskustella Krishnasta yhdessä ja silleen, että se antaa tosi paljon voimaa siihen omaan chanttaamiseen ja harjoittamiseen ja toinen ei pidä sua mitenkään omituisena, kun sä uhraat ruokaa ja mumiset jotain mantroja, niin se kuuluu siihen arkipäivään. Kerropa, mitä tapahtuu. Annetaan Krishnan maistaa ruokaa ensin, ennen kuin itse syödään sitä. Eli nämä lautaset on niinku pelkästään Krishnalle. Kukaan muu ei syö näistä. Mä toivoisin, että mun kaikista ystävistä tulisi myöskin Krishnan palvelijoita ihan konkreettisessa mielessä. Samoin mun vanhemmista mä toivoisin, että he chanttaisivat ja lukisivat Bhagavad Gitaa myös. Ystävät on suhtautunut ihan hyvin ja samoin vanhemmat on suhtautunut tosi hyvin. Kyllä ne ehkä pitää vähän silleen höpsynä, mutta ei se mua haittaa. No nyt on pakko puhua naisen asemasta Hare Krishna -yhteisössä. Kyllä silleen niin kuin naisilla ja miehillä on ehkä vähän eri tehtäviä. Niin. Että miehet on parempi korjaa autoja ja tekee kaikkea sellaista. Usein Krishna-liikkeessä niin miehet varmaan levittää enemmän myöskin. Olen kuullut, että sitä on perusteltu ainakin sillä, että he ovat niinku rohkeampia ottaa kontaktia ihmisiin. Mutta oothan säkin rohkea ja viisas. Niin mä oonkin, mutta mä en olekaan silleen veedisesti niinku semmoinen, naiset on kauniita, kun ne on sellaisia ujoja ja sellaisia hiljaisia ja siveitä. Ja täällä on niinku tää Tanja oikein perikuva tällaista veedisesti kaunista naisesta. Hän on hyvin semmoinen vaativaton ja vähän ujo. Tanja kiemurtelee tuo. Mulla oli sellainen elämäntilanne, että jos mä en olisi käynyt tuolla temppelillä, niin sit musta varmaan olisi tullut sellainen tosi vihainen telaketjufeministi. Koska mä olin niin kyllästynyt siihen, miten miehet yrittää hyväksikäyttää mun ruumista aistinautintojen hakemiseen. Ja mulla varmaan olisi
olisi sellainen 7 mm siilitukka ja vieläkin. Ja mä olisin ehkä ottanut kulmalävistyksen tähän näin. Ja... Mutta sitten tuolla temppelillä, kun ne standardit, että miehet ja naiset pidetään erillään, niin se antaa hirveästi turvallisuuden tunnetta mulle. Onko nyt sit jotain kummempaa? Ei, tässä sen kummempaa. Bon appetit. Hare Krishna. Hare Krishna. No, täällä on vaan näitä. No, te voitte nyt kommentoida. Tässä on nyt tämmösiä. Joo, ihan hyvännäköisiä kuvia. Hauska kuva. Joo, aika räikeä kontrasti tai ristiriita tälleen niin kuin länsimaisessa kaupungissa. Tämä on meidän markkinointia. Siis tämä on tosiaan ihan eri maailmasta, kun katsoo tuolla ja miettii ja kuvaa. Niin kuin vaikka tässäkin on näitä malleja tuolla takana. Onko teillä ollut sitten tyttöystäviä ennen tätä? Joo, kyllä. Joo, kyllä. Nyt on sitten joutunut luopumaan niistä naisista. Joskus meille, kun me tehdään esimerkiksi kouluohjelmia, niin sitten kysyy, että miksi te luovutte seksistä, että eikö se ole luonnollista? Niin eikö se ole Jumalan lahja? Niin se seksi on luonnollista, mutta myös sen seuraus on luonnollista. Että tulee lapsia. Tai hyvä mieli. Siitä voi olla monta mieltä, että tuleeko sitten niin hyvä mieli. Onko se vaan niin hyvä mieli, että se sekoittaa ajatukset? Selibaatissa eläminen sanotaan, että se on helpompaa kuin luulisi. Ja yleensä ottaen tämä puhdas elämäntapa, se seuraa tällaista hyvin puhdasta juokimaista dieettiä, niin muun muassa tämä seksuaalinen tarve automaattisesti vähän vähenee. Tämä yhteisö on silleen tärkeä, henkistä elämää on vaikea harjoittaa aivan yksinään. Se on osa oikeastaan, että nöyryyttäjät on tuntee itsensä riippuvaiseksi muista. Kristintietoisuuden harjoittaminen ei ole sidoksissa mihinkään yhteen tiettyyn paikkaan tai rakennukseen. Jos mä en välttämättä ole täällä Helsingin temppelissä tai syystä tai toisesta olisi jossain muualla päin maailmaa, niin se on mahdollista, mutta mutta toi mukaan tässä samassa prosessissa ja elämäntavassa kiinni. Mä oon vielä aika semmonen jotenkin urakeskeinen, että mulle on tosi tärkeetä se mun maalaamistyö ja opetustyö. Ja tavallaan mä oon vielä niin kiinni tässä yhteiskunnassa ja tässä aineellisessa, että vieläkin yrittää rakentaa itselleen sitä aineellista onnellisuutta, vaikka tietää, ettei sillä tiellä niin kuin ole mitään todellista onnea. Mutta kuitenkin tuntuu siltä, että se on niinku käytännön kannalta tärkeää pitää huolta siitä aineellisesta elämästä myöskin. Me ei huolehdita menneisyydestä eikä tulevaisuudesta, vaan me huolehditaan tästä nykyhetkestä. Eli me halutaan palvella Krishnaa tänään, tässä ja nyt. Ja jos tämä on meidän päämäärä, niin sitten se jatkuu myös tulevaisuudessa. Kuvaa.